Jyväskylän oma kotityttö. Sitten hieman helsinkiläistynyt, mutta ei liikaa. Esimerkiksi house- ja hip-hop-tanssien taitaa ja lippalakki päässä. Pitäkää isoa meteliä Veera Malmivaaralle! Ja kuten aina kun näette jotain, mistä tykkäätte, antakaa sen näkyä. iPhone DJ, chiki chiki, let's go. Painat sieltä play. Missä on mun kädet? Missä on mun ääni? Oli niin kova meininki, että vauvat rupes itkeä ja Beastie Boys yritti tähän intervention. Oh snap. Alright. No niin, Veera nyt selkeästikin otti tän hip-hop-linjan, niin nyt se tarkoittaa sitä, että Samin täytyy ottaa house-linja, eikö se pelkästään loogista. Suoraan Helsingistä itse Sami Vallius! Ja kaikki pitää sitä tukea. Mörkö tulee.
mieltä, onko nämä kaksi ansainnut paikkansa tuomarisohvalla? No sitähän minäkin. Hei, nyt tulee pikku neppi ennen kuin päästetään itse eläinhäkistä. Nimittäin pakko kysyä, esimerkiksi on olemassa tämmönen yksi legendaarinen lause, mitä mä kuulin ekaa kertaa ehkä kun mä olin 10V ja edelleenkin kun mä menen Helsingissä vaikka Flowmoon tanssikoululle Saifalle. Mä kuulen miten jengi huutaa sitä kurkku suorana. Katsotaan osaatteko te täydentää, että tämmönen kuin maata ei saa viistää pyllyyn, näin tehdään. Yes. Okei, seuraava tuomari ja tanssija. Ei tarvii esittelyjä, mutta hän tarvii ehkä jonkin verran täydennystä ja tietoa siihen, mikä täällä on meininki. Tulisitko tänne hetkeksi? Tänne näin. Kaikki näkee täältä. Tuu tälle puolelle, koska mulla on mikki oikeasti. Okei. Tää kaveri tässä mun vierellä on tehnyt enemmän kuin ehkä yksikään ihminen reilun 30 vuoden aikana, kun on tanssinut suomalaisen tanssikulttuurin, hip-hop-kulttuurin eteen Jyväskylässä, Suomessa ja maailmalla. Ja kun me puhuttiin aiemmin tästä yhteisöllisyydestä ja siitä, miten hieno kulttuuri meillä on ja miten täällä on paljon porukkaa ja pidetään toisista huolta, me päätettiin, että me aloitetaan uusi perinne. Ja tänä päivänä se perinne lähtee käyntiin sillä, että me kunnioitetaan vanhempia legendoja, niitä tyyppejä, jotka on pitänyt mahdollisena sen, että te olette täällä myös tänään. Joten jos Matti, tuu tänne näin. Meillä on muutama juttu sulle tässä näin. Matti, ojennatko sieltä pienen taulun? Jappisen Jaakko, legenda myös, graffitimies, on tehnyt käsin sinulle tämmöisen kunniakirjan. Ja Matti, tuotko tänne, niin voidaan lukea. Täällä on Mikko Algren, 2015 kunniakirjo. Kiitos Mikko kaikesta, mitä olet antanut Keski-Suomen ja koko Suomen tanssikentälle urasi 30 vuoden ja päälle aikana. Tee kaikki. Voidaanko allekirjoittaa? Ei se vielä siinä. Ei siinä vielä kaikki. tvshop.fi. Tää on sketchikirja, mikä me tilattiin hip-hop-kirjastoon. Tää on vielä tyhjä, mä toivon, että tää on täys, kun tää lähtee. Tässä lukee... Tää on Mikkoa varten. Hopeiset reunukset. Täällä on Mikko ja numerona 84, koska sinä vuonna osa meistä syntyi. Mä olin silloin 1, mutta Mikko aloitti tanssimaan silloin. Silloin alkoi Mikon tanssiura ja tarina. Ja aloitko aiemmin tanssia? Freak. Sovitaan? Mulla on jats-tanssia 83. Joo. Jats-tanssia 83. Ilman, koska mä synnyin sinä jo. Ja tää sketsiviikko on semmonen, että ensimmäinen sivu on omistettu Mikolle. Mikko saa kirjoittaa tänne oman tarinan itselleen, mutta kaikki sivut sen jälkeen 2 eteenpäin on teidän kirjoitettavissa tai teidän piirtävissä. Mä toivon, että mahdollisimman moni ennen kuin lähette tänään kirjoitatte jonkun pienen viestin tai muiston siitä, mitä te muistatte, mitä Mikko on teille tehnyt. Koska te olette tehnyt Mikolle aika paljon. Täällä on aivan älytön määrä Mikon lapsia ja tyyppejä. Tää on uskomaton juttu. Ja jos ei siinä vielä kaikki, ole hyvä Mikko, voit pistää kiertoon kohta. Saataisiinko vielä kassi auki niin sanotusti? Onko kassi auki? Kassi on auki. Simppa, tuutko juttelee hetkeksi? Otetaan Simpalta pari. Simeoni Juopris, Lyrrääs, yksi Mikon oppilainen. Alright, otetaan tämmönen nopea testi. Ihan vaan ihmiskoe, että katsotaan, että mihin niinku yhden ihmisen tekemiset ulottuu, mihin ne juuret menee. Kaikki, ketkä on ollut ikinä elämässä Mikon oppitunnilla, niin tulee tänne näin nyt. Ja kaikki, ketkä on ikinä elämässä ollut joidenkin niiden oppitunnilla, ketkä on ollut Mikon oppitunnilla, niin tulee tänne nyt. Alkaa tulee kaikki. Juttu on näin, istutaan alas. Kiitos. Tehdään täällä ihan sali rinki mukana, mutta täällä on se niinku näkee, että jengi liikkuu. Ja sit meillä on tosiaankin, nyt päästään siihen itse perinneosuuteen. Nimittäin niin toivottavasti tästä tulee pitkä juttu, mutta haluan ruveta kunnioittamaan niin